Tietääköhän mun isoveli, että se on maailman paras isoveli? Se on tosi rohkea. Se uskaltaa mennä uimaan vaikka kuin kylmä. Ja se keksii aina kaikkea crazyä tekemistä. Viime viikolla isoveli vei mut ja sen tyttöystävät tosi siistille keikalle. Siellä oli vähän kova ääni, mutta kyllä mä sen kestin. Ne valot tuli tosi tiisti. Sanoi, että isoveli on jo tosi aikuinen. Onhan se täyttänyt jo 18. No jos mä totta puhun, välillä mä kurkin sen huoneeseen. Se on tosi anyway, me ollaan viime aikana käyty tosi paljon retkeilemässä, vaikka ollut vähän kylmä. En mä tiedä, miksi mä siitä puhun, mutta se on kyllä tosi huipputyyppi. Ja mä haluan tulla isona kyllä ihan samanlaiseksi. Ai niin! Ja musta tulee vielä sitä, kun noi saa kohta vauvan. Skibidi way now!